Yksimoottorinen XS-sähköpöytä on tarkoitettu pienemmille 80-120 cm pitkille kansille. Pöydän korkeus säädetään kaksipainikkeisella turvakytkimellä. Pöydän korkeus säätyy vain molempia painikkeita painettaessa samaan suuntaan samaan aikaan. Painikkeiden oikeasta reunasta painettaessa pöytä nousee, vasemmasta reunasta painettaessa pöytä laskee. Koska pöydässä on vain yksi moottori, pöydässä ei ole tarvetta moottorien nollaukselle. XS-sähköpöytä on helppo siirtää rungossa olevien pyörien avulla. Pyörät lukitaan pyörän lukituspainikkeesta painamalla painiketta alaspäin. Lukitus vapautetaan nostamalla painike ylöspäin.